Things, Ghoulies and Zombies. Tervetuloa tänne Horrorshop TV:seen. Meillä on täällä studiolla äärimmäisen kaunis, suorastaan tappavan upea. Heidi täällä, moi! Heidi, eli meidän kansikuvatyttömme. Ja me ollaan Heidin kanssa tänään kuvattu lähes koko päivä tässä kaikennäköisiä killerisettiä. Me tehtiin vaateesittelyjä, eli tämmöisiä katalogikuvauksia, ja sitten kuvattiin tämmöistä vähän erilaisempaa. Haluatko sä kertoa, mitä me kuvattiin? No me kuvattiin blogin kyllä aivan huikeaa settiä, että siinä kyllä hohtaa mustalla taustalla kyllä nätisti. Nätisti on aika vaatimaton sana, että Heidi suorastaan se oikeasti loistaa sieltä niin kuin pimeydestä, ja sulla oli aika killeri asu, vähän erilainen kuin normaalisti. Kerro vähän sun asusta, minkälainen sulla oli? Punaista nahkaa mekossa ja hansikkaissa ja kengissä, että suorastaan vähän tämmöinen dominamainen asu. Se oli muuten jännä huomata susta, minkälainen muutos tuli, koska me ollaan kuvattu susta erilaisissa pitsiasuissa ja muissa vastaavissa. Ja siinä on paljon semmoista kiltteyttä. Nyt yhtäkkiä, mitä sulle tapahtui siinä, herra Jumala sentää? Asu toisen asenteen sieltä esiin, että kyllä se vaikuttaa. No ihan selvästi. Siinä oli semmoinen on jo niis asenne, semmoinen, että polville siitä. Ja semmoinen syöjätär kuoriutui esiin, mitä mä en ole kyllä nähnyt sus varsinaisesti, muuta kuin ehkä niissä ensimmäisissä vampyyrikuvauksissa. Oliko se vampyyrikuvaus eka, mikä me tehtiin yhdessä? Taisi olla täällä studiolla ensimmäinen, mitä tehtiin. Että kyllä. Olihan meillä sitten ulkona niitä aikaisempia. Totta. Eli missä kaikissa sä oot ollut mukana nyt, kun me ollaan ulkona tehty kuvauksia, niin mitä kaikkea me ollaan tehty, muistaaksä? Siitä on aikaa jo niin paljon, ainakin melkein vuosi. Joo, me aloitettiin sen Miss Motor Oil-kuvauksien jälkeen. Sitten seuraava yhteinen, oliko se Deep South Rebels? Deep South Rebels, kyllä, joo. Kyllä. Ja keltaiset kumisaappaat. Kyllä, ne on vieläkin tuolla odottamassa seuraavaa kertaa. Kyllä, eli tämä oli semmoinen, missä Heidi yllätti mut aivan totaalisesti, kun me aikoinaan törmättiin ensimmäistä kertaa tämmöinen Miss Motor Oil-kilpailussa. Ja mä oon joskus aikaisemminkin sanonut, että me ei varsinaisesti silloin huomattu tai huomioitu eikä toisille muuta kuin sillä tavalla, että Heidi oli mun mielestä jäinen bitsi. Ja meillä ei ole mitään yhteistä tekemistä niin kuin keskenään. Mutta sitten yhtäkkiä tapahtui jotain. Sä lähdit mukaan näihin juttuihin. Sä olisit se Deep South Rebels-kuvaus. Ja sä ilmoittaudut mukaan. Mä mietin, että sä asut vielä. Missä päin sä asut? Mä asun tuolla Pieksenmäellä Etelä-Savossa. Eli täältä eteläsuomalaisen kannalta ihan huitsin helvetissä, jossain tunturien takana, jossain jäämeren pohjoispuolella, niin missä puhutaan outoa kieltä, mitä kukaan ei ymmärrä. Niinpä, niinpä. No mulla on se etu, että mä oon kaikki kesät viettänyt lapsuuden kesät Iisalmessa, eli mä ehkä ymmärrän niin kuin sit kuitenkin, että ehkä se oli se meidän tekijä, että meillä on tämmöinen yhteinen murretausta. No niin, kyllä. Tuolla. Mutta joo, se Deep South Rebel-homma oli aika erikoinen. Miten sä siihen innostuit lähtemään mukaan, koska sehän oli vähän erilaista ehkä, mitä sä oot aikaisemmin tehnyt? No mä oon semmoinen kyllä heittäytyjä persoona, että musta ihan sairaan hienoa lähteä kaikkeen niin kuin semmoiseen uuteen ja erilaiseen, mitä en ole ennen kokenut, niin hienoa aina lähteä mukaan joka paikkaan ja ylittää itseään aina entistä enemmän, niin se kuulosti semmoiselle uudelle mahdollisuudelle, mitä en ollut ennen kokenut. No sitähän se kyllä kieltämättä oli, kun miettii sitä, että oltiin siellä 12 tuntia vai 13 tuntia. 3 tuntia oli niin, että ei satanut paljon. Kaikkein muun aikana sato. Mutta sitten tuli vielä rankempi kokemus semmoinen, että mä ajattelin, totta kai sulla niinku nousi tietyllä tavalla pisteet mun silmissä heti, että vau, että tuolla naisella on asennetta. Toisaalta se oli myös attitude-kilpailu silloin se Miss Motor Oil. Ja sähän olit, oliko sä yleisön suosikki, eikö ollut siellä paikan päällä äänestettiin? Joo, kyllä, että kyllä, se oli semmoinen, niin kuin, tämä on nyt Heidi jo itse vaatimattomuus. Tämä on sinänsä hauskaa, kun nainen niin kuin oikeasti, kuinka hän herää eloa sitten näissä niin kuin kuvauksissa ja on semmoinen, niin kuin ottaa sen kaiken tilan. Ja sitten kun me ruvetaan juttelemaan tällä tavalla esimerkiksi tämmöiselle magnetofonille, niin sitten tulee ihan totaali jäätyminen välillä. Niin. Tämä on haastavaa. Mä myönnän olevani pelottava ihminen. Mutta joo, sitten seuraava keikka olikin todella erilainen. Eli sä näytit kyntes siellä Deep South Rebels-kuvauksissa. Ja mitä seuraavaksi? Oliko meillä seuraavana tämä musiikkivideon tekeminen? Les Roxon Let's Fucking Die. Aivan huikea kokemus. Kyllä, joku voisi sanoa jotain muutakin tuosta. Mutta hei, kerro vähän siitä kokemuksesta. Mitä helvettiä sä joudut tekemään siellä? Sinne lähdettiin todellakin heittäytymään, että mikään hiljainen hissukka ei olisi siellä pärjännyt, että siellä uitiin jääkylmässä ojassa, heitettiin jääkylmää verta niskoilleen, vaatteena oli vain alushousut.
Kyllä, eli se on aika brutaali video ja se mitä sä suoriudut siitä, että sä olit ihan saakeli jäässä siellä ja se antaa aika riipasevan sen loppukuvan, kun sä oikeasti tärisit. Se näyttää siltä, että Heidi kärsii siellä ja kyllä sä kärsitkin siellä. Mutta kyllä se kokemus oli koko ajan semmoinen, se lämmitti kyllä sen sisällä koko ajan. Se antoi semmoista, että vitsi, tää on siisti, että tästä niinku haluaa tehdä aivan täydellisen loppusuorituksen. Ja kyllä sitten tulikin semmoinen. Ja sittenhän me tultiin selkeä tänne kuvaamaan sitten ehkä lämpimään ne studio-osuudet. Se on ehkä hyvä niin päin. Ja sä lähdit vielä yöllä ajaa kotiin siitä sitten. Joo, kyllä. Sitä ajeltiin vielä se 3,5 tuntia sitten pitkän päivän jälkeen kotiin jo. Tässä voi sanoa, kun on ihmisiä, jotka ei, kun se on niin kaukana ne studiot. En mä tuu sinne, kun se on ainakin 1,5 tuntia, eikä sinne pääse suoraan metrolla. Niin tosiaan tämä upea nuori nainen tässä vieressä, niin hän ajaa päivittäin, saattaa ajaa jopa 7-8 tuntia, että pääsee tekemään kuvaukset ja kyllä se on kaikki sen arvosta. Ehdottomasti. Mutta sitten me ollaan tehty aika paljon kuvasarjoja. Se ensimmäinen, me tehtiin sitten studiokuvasarja aika pian se Bless Rocksonin jälkeen, jos mä väärin muistan. Joo, kyllä. Mitä me silloin tehtiin? Oliko se just se vampyyriset? Oli, ruumisarkkusetti, joo. Ja se oli myös semmoinen erikoinen, koska niin kun ensimmäisenä, kun sut näkee tuolla jossain kaupungilla tai muualla, niin ei tulisi mieleen, että hetkinen, että tämä nainen esiintyi ruumisarkussa vampyyränsä, mutta sehän oli aivan killeri ja ihmiset tykkäs ihan mielettömästi. Ja sen jälkeen meille jäi itsellekin semmoinen, me huomattiin kuinka kiva, ainakin mun mielestä on kiva työskennellä siis yhdessä. On todellakin. Ei tänne muuten tulisi näin useasti käymään. Kyllä, ja tämä ei ollut maksettu mainos eikä mitään, eikä uhkailla millään niin kuin aseohimolla täällä, että kerro, että täällä on kivaa, kerro, että täällä on kivaa. Ja sitten laitetaan takaisin Heidi tuonne laatikkoon, eikä päästetä kotiin sitä täältä. Kyllä, nämä on ihan kuule kohokohtia elämässä tämmöiset päivät. Että. Wow, onneksi tässä ei näy punastuminen. Mulla menisi imago muuten ihan totaalisesti, koska pääperkele ei punastele. Mutta joo, meillä on ollut aika paljon. Sitten me tehtiin jouluna tehtiin susta parikin settiä. Itse asiassa uusvuosisetti ja joulukuvasetti. Kyllä, joulusettiäkin oli kahta erilaista. Että oli rusetilla ja sitten se ilman. Joo. Ja tein muuta kuin käy katsomassa, että kumman te haluatte nähdä, rusetilla vai ilman tämän. Mutta se oli joo, se oli, mua hymyilyttää vieläkin se, koska sulla oli se tosiaan se rusettihäkkyrä mukana. Joo, kyllä. Ja ilmeisesti olitte vähän treenannut sitä. Joo, kaverin kanssa oltiin yritetty saada sitä päälle, mutta ei me saatu sitä yhtään minkäännäköistä rusettia kasaa. Ja sitten Heidillä oli se rusetti mukana ja miten meillä sitten kävi? Ihan sormia napsauttamalla meni päälle. Et mä oon aivan varma, että Sami on harjoitellut tätä rusettia salaa kotona. Ei ainakaan itsellensä. Se olisi turhan karua materiaali. Saattaa olla, että jonkun solmu on joskus tehnyt. Mä suositin enemmän ketjuja, mutta joulupaketti on ihan jees. Vaikka mä niin kuin varsinaisesti naruihmisiä olen, mutta kyllä se taittuu aika nätisti. Me saatiin susta aika upea paketti. Siis tuli aivan loistava. Kyllä. Ja sitten lopuksi se lahjapaketti avattiinkin siinä kuvasarjassa vielä. Kyllä. Että haluaisitte varmasti nähdä, että jos te olette 18 täyttäneitä, niin käykää katsomassa. Jos te olette nuorempi, niin odottakaa vielä. Odottakaa muutama vuosi vielä. On jotain, mitä odottaa, kun täyttää 18. Kyllä, ehdottomasti. Ja me ollaan kuvattu oikeasti aika paljon. Ja sitten tässä on, niin kuin, susta on tullut oikeasti meidän tämmöinen niin kuin kansikuvatyttö, jos näin voi sanoa. Eli se on tapahtunut puolittain niin kuin varkain. Sä oot tullut ja ottanut ikään kuin reviirin haltuun täällä. Kyllä. Millä sä oot muuten merkannut sen? Mä muistan nyt yhden kerran, kun sä sanoit, että nyt on reviiri merkattu. Tää kuulostaa todella omituiselta, mutta tähän liittyy jonkinlainen punainen mekko. Joo, mulla on semmoinen oikein ihana iltapuku. Punainen mekko, mikä on niin kuin glitteriä täynnä se punainen mekko, niin kuvailtiin kerran sillä mekolla täällä, niin olikin koko studio punassa glitteriä täynnä, niin kyllä sen jälkeen tiesi, että kuka täällä on vierailu ja merkinnyt paikkansa. Kyllä, että reviiri on merkitty kyllä täällä sitten, että jos niin kuin täällä punaista glitteriä näkyy ympäriinsä, niin sen tietää, että kuka on käynyt täällä paikan päällä. Mutta tänään meillä oli tosiaan tämä kuvaukset, kun me kuvattiin näitä tuotekuvia. Me ollaan kuvattu aikaisemminkin sun kanssa tuotekuvia. Kyllä. Ja sä oot kuvailet itse asiassa paljon muillekin tuotekuvia, että meillä ei ole niin kuin ilo ja oikeus, yksin oikeus pitää sua täällä pelkästään, vaan sä teet erilaisia muillekin. Mille kaikille tahoille sä oot tehnyt tuotekuvia? Nyt on Huippukivan kanssa toiminut aika paljon. Kyllä, joo. Ja sinänsä hassu, että nehän on tietyllä tavalla meidän kilpailijoita. Ja mä oon jopa ottanut niitä kuvia täällä, mutta me tehdään Heidin kanssa niin paljon yhteistyötä, että ei mua häiritse ottaa myöskään kilpailijoille tuotekuvia, koska meidän yhteistyö on niin vankkaa ja niin semmoista. Ja saataisiin samalla siinä sitä näkyvyyttä, kun ne on sitten lisännyt Huippukivan Insta myös niiden kuvia, missä on sitten myös sut mainittu kuvaajana. Se on muuten totta. Eli tämä on niin kuin kilpailijoiden välistä yhteistyötä, mutta toisaalta meillä on kaikkein upein malli, kenen kanssa me saadaan tätä tehtyä. Ja
tuotekuvien lisäksi sä teet kyllä paljon muutakin. Sä oot niin kuin tosi aktiiviseksi mennyt niin kuin ton kuvausten saralla. Et sulla tuntuu, että kysyntää on joka puolelle. Että kuvaajat suorastaan tappelee, että ne pääsee kuvaamaan sun kanssa. Joo, että nyttenkin tässä on 2 päivää käymässä Helsingissä ja ihan puukattu täyteet. On 4 kuvaukset tämän 2 päivän aikana nyt. Että. Kyllä, eli Heidi tekee tosiaan tosi monipuolista kuvasettia ja ihan kaikkeen sä et kuitenkaan varmaan mukaan lähde. En ihan kaikkea, että kyllä se pitää niin kuin olla kumminkin tuntua omalta jutulta, että ei ihan lähde. Kyllä, ja sä oot itse asiassa aika nopeasti, jos mä rupean miettimään niin kuin tämmöisestä alternative, tämmöinen vapaaehtoismalli kuvioista, sä oot noussut niin kuin tämmöisen, voi sanoa, puoliammattilaissarjaa ainakin mun silmissä. Eli sulla on ihan niin kuin palkattujakin kuvaussettejä. Joo, kyllä, on tullut ihan tämmöisiäkin nyt tehtyä, että on saanut jotain siitä. Muutakin kuin pelkästään kuvasarjoja ja näin poispäin. Kyllä. Ja sitten sen lisäksi, ei pelkästään tämä kuvaaminen, musiikkivideot ja muuta, sä oot aika kilpailuhenkinen nainen. Joo, on tullut oltua aika monessa kilpailussa ja mukana. Mikä on sun eka kilpailu, missä sä oot ollut? Se taitaa olla Miss Pieksämäki, jossa oli yleisön suosikki 2015 vuonna. 2015? Minkä ikäinen sä olit silloin? Sori, naiset ei saa koskaan kysyä ikää. En kyllä itse asiassa muista, nyt pitäisi ihan laskea, että minkä ikäinen oli. Olinkohan justiinsa tyyli täyttänyt täysikäisyyden. No niin. Mutta jees, kuitenkin se on lähestulkoon Miss Pieksämäki ollut siinä vaiheessa. Sitten se oli kuitenkin, totta kai se on niin kuin nuorelle naiselle kova paikka, kun sä pääsit niin kuin mitaleille sillä tavalla, että sä oot siinä ihan niin kuin huippuporukassa, mutta sitten kuitenkaan ei just sillä hetkellä ollut se kirkkain kruunu, niin nousko sulle semmoinen perkele, mä näytän kaikille, että täältä tullaan, että se ei masentanut sua ollenkaan. Ei todellakaan masentanut, ja se yleisen suosikin Pieksämäen niin kuin tuommoisen kilpailussa tuntui just todella hyvältä, koska se meidän oma kansa Pieksämältä äänesi. Se oli Pieksämän lehdessä se äänestys, eli äänestät on vaan meidän oman paikkakunnan ihmisiä, niin totta kai tuntui hyvältä, että oma paikkakunta niin kuin halusi nimenomaan musta niin kuin sen suosikkiinsa. Niin. Ja tuomarit ei ymmärtänyt parasta. Niin. Se joskus tuomarit on vähän sokeita näihin juttuilla. Olisiko ollut jotain lahjuksi, en tiedä, en ota kantaa tuommoisen. Mutta ihanalta tuntuisi, että oma kansa kumminkin siellä niin kuin halusi niin kuin mut siellä. Joo, kyllä. Että susta tuli semmoinen niin kuin paikallinen, semmoinen prinsessa. Kyllä. Asfalttiprinsessa itse asiassa. Sitähän sitä nyt ollaan jo. Kyllä, eli sä teet tosiaan aika, voi sanoa, miehisellä alalla töitä tuolla siviilipuolella silloin, kun et ole mallina ja kilpailuja voittamassa. Joo, että on hyvin, hyvin erilaiset nämä mun touhut, että vapaa-ajalla ollaan niin kuin mallihommissa ja sitten töissä ollaan dimeksit päällä tuolla asfaltityömaalla liikenteenohjaajana. Että. Kyllä, mutta toisaalta me kuvattiin susta aika killeri dimeksisetti. On, se on kyllä ihan törkeä hieno. Että. On, voi olla sanoa, että jos semmoiset näkee tuolla tien päällä, niin kuin kun olet töissä siellä, niin saattaa olla, että pahimmillaan se haluaa ajaa uudestaan sen rundin siinä sitten. Niin. Se oli meidän aika törkeän hyvä, että mä rupesin miettimään itsekin aikoina, että hetkinen, siis työhaalarit, miten niistä saa mitään niin kuin aikaiseksi, että ei se ole ollenkaan horrosopin näköistä eikä niin kuin muuta, mutta sä kyllä muutit mun näkökannaa siinä. Joo, kyllä itsekin ihan yllätyin, että miten näyttävää settiä voi saada oikeasti työvaatteet päällä. Että. Kyllä. Et ja se ei ole mitään semmoista äijämäistä, vaan helvetin naisellista ja seksikästä settiä, mitä siitä tuli. On, että kannattaa ajella hitaasti työmailla, jos sattuu spottailemaan tosiaan. Kyllä, mutta hei, takaisin kilpailuihin. Sä kävit sen Miss Pieksämäen voittamassa yleisön suosikin. Mm. Mikä oli seuraava etappi? Mitä sä teit seuraavaksi? Oiskohan se ollut toi Miss Hot Rodi? Okei. Joo. Tuosta mä en ole tiennytkään. Mikä juttu toi on? Joo, se oli... Mä luulin jo seuranneeni sun uraa aika tiiviisti, mutta ei kaikkea voi tietää. Se oli siellä alkupäässä, mutta siitä ei mitään nyt sijoitus tullut. Olin kyllä tosi ujokin siellä lavalla, että se oli 3 päivän kilpailu, että joka päivä oltiin lavalla ja joka päivä meitä arvosteltiin siinä. Ja viimeisenä päivänä oli vasta se palkintojen jako, mutta olin kyllä silloin vielä niin kuoressa, olin tosi ujo. Koska olen oikeasti ollut alun perin todella ujo, että en ole. Niin mä oon kuullut näistä tarinoista, että nyt kun niin kuin toisaalta sun on oppinut tutustua, niin mä kyllä ihan ensimmäisenä ujo ei ole se ensimmäinen, mikä susta tulee mieleen. Tai jollain tavalla ehkä sitten, jos on semmoisia ihmisiä, ketä ei tunne. Että joo, alun alkaen olin semmoinen ihminen, joka oli mahdollisimman piilossa. Oli silleen todella kaikkein huomaamattomana, että mä oon koko ajan ruvennut puhkemaan enemmän siihen kukkaan ja enemmän siihen, mitä mä oikeasti niin kuin haluan olla. Aina mun sisällä on ollut semmoinen palo, mutta mä en vaan uskaltanut niin kuin tuosta ulos, niin nyt se on niinku päässyt valloilleen koko ajan enemmän. Silloin Miss Hot Rodin aika oli vielä aika kuoressa, että siitä on vielä niinku
Mutta eikö se ole rankkaa tavallaan sitten, jos on ujoutta ja arkuutta, asettautuu niinku sinne lavalle, kuinka paljon se vaatii niinku sulta, että sä uskallat heittäytyä sinne tavallaan tuomareitten ja yleisön arvosteltavaksi? Joo, kyllä se niinku alussa vaati todella paljon, just kun oli niin arka. Ja kyllä se näki siitä, kun se kuvattiin ja katoin jälkeenpäin, niin kyllä sen näki, että mä olin todella arka siinä. Mutta se on just hieno itsensä kehittämisessä, kun näkee sen muutoksen ja oikeasti ihminen voi saada itsevarmuutta lisää ja miten kehittyy, niin se on ihan sairaan hienoa. Sitten on hyvä fiilis. Kyllä, ihan sidestorina tähän mä voin kertoa, että mulla on ollut kauhuhetket, kun mä oon osallistunut Mr. Tattoo-kilpailuun Jyväskylässä. Mutta huijattiin vääryydellä sinne. Mun hyvä ystäväni Rami Tarinan takoja oli juontamassa tuolla muutama vuosi sitten Jyväskylän Tattoon rockfestiä. Ja sit se tuli yhtäkkiä sanoa, että Sami, hei, sulla on paljon tatuointeja. Mä sanoin, en mä nyt tiedä, onko niitä paljon, mutta on niitä varmaan muutama. No on sulla, että hei, meillä on ihan sika vähän miesten sarjassa kilpailijoita, että sun on pakko osallistua. Mä olin, että ei vittu, en varmaan tuu sinne, että katso nyt noita muita, että pyykkilautavatsat ja muut, mulla on pyykkipallovatsa, niin kun mä en todellakaan kehtaa tulla tonne niin kuin lavalle, noiden kaikkien niin kuin mister-kilpailijoiden joukkoon. Ja Rami sanoi, että ei sillä ole väliä, että nyt me vaan tarvitaan kilpailuja. Mä sanoin, vittu, aivan sama, paa mun nimiseen kilpailuun. No arvaa, jännittikö? No olihan se vaikka kuin paljon kilpailijoita. Se oli niin, niin kusettanut mua siinä. Ja sitten kun mä olin siinä jonossa näiden kaikkien mistereiden keskellä, niin eihän mä nyt kehdannut lähteä pois siitä sitten. Ja mun täytyy sanoa, vaikka mä itse sanoinkin, niin mä kyllä otin yleisön kaikkein parhaiten. Semmoiset hurraahuudot tuli ja muuta siellä, ettei tosikaan. Elikkä meillä alkoi jos tämän pelkästään tämän Ramin kanssa semmoisena, että kummalla on matalampi ääni, ruvettiin murisemaan keskenään semmoisia. Ja sitten se tuomarina sanoi, että sori, hän voitti, koska hän oli tuomarina ja juontaja ja otti mikin multa vekeä, kun pelkäs perkeleen häviämänsä. Ja siellä sitä oltiin sitten niin kuin käytännössä ilman paitaa, hyvä, että ilman housuja, ja sitten nämä statuointeja yleisölle. Ja mä sanoin, että se oli pelottavaa. Mä hirveän harvoin jännitän, mutta silloin yhtäkkiä, että siellä on monta sataa tyyppiä. Oot kalsareissa siellä lavalla sitten, ja ihmiset ottaa valokuvia. Musta ei tullut Mr. Tattoota yllättäen, mutta kai mä jonkin sortin yleisön suosikki saatoin olla silti siellä, en tiedä. Mutta ei joo, hei, miss Hot Rodista seuraavaan? Eli sitten sun kilpailuura jatkuu ja jatkuu vaan. Eli mikä oli seuraavana? Oiskohan ollut Miss Hema sitten seuraavaksi? Mikä? Miss Hema, joo. Okei, hei, taas joku uusi juttu. Kerro lisää, mä haluan tietää kaiken. Joo, en enää kyllä muistaisi millä paikkakunnalla se oli. Siitä on sen verran aikaa, mutta se oli semmoisen autorekkatapahtuman yhteydessä. Ja mitä tarkoittaa Hema? Ei mitään hajua. Okei. Joo, mutta se oli siellä, mutta sielläkin oli vielä todella arka. Pikkuhiljaa rupesi rohkaistumaan, mutta oli kyllä vielä arka. Ja sieltäkään ei tullut mitään sen ihmeempiä titteleitä matkaan, mutta oli kyllä hieno kokemus. Se oli päivän kestävä vain. Wow, tässä tulee kaikkea tässä haastatteluyhteydessä, mitä ei ole tiennytkään. Katsotaan, tämä kestää kohta 3 tuntia, kun tämä rupeaa näitä kilpailuja tulee enemmän. Olet, tuliko sitten seuraavaksi, oli se joku Radalle.com tai joku muu vastaava? Vai oliko siinä välilläkin vielä jotain? Mä oon Radalle.comin papeen niin koko ajan, niin niitä kilpailut on aivan koko ajan. Että se on okei, se ei ole niin erikseen semmoinen kilpailu, ei, vaan se on niin joku. Sitten oli toi gaalajuhla, mihin valitaan niin 10 parasta meitä vapea niin kaudelta, mutta valittiin sinne 10 parhaan joukkoon sinne gaalajuhlaan, mihin päästiin niin ilmaiseksi sisään, semmoinen todella hieno juhla. Ja siellä sitten päätetään niin kauden parhaat papeet, niin siellä mä olin sitten toinen. Wow. Että meissä kaikista, meillä on todella isot sitten porukka, niin niistä olin sitten vuonna 2019 niin toiseksi sijoittunut. Okei, no sitten alkaa niinku tämä nousukiito ihan selvästi jo. Että sulla oli niinku harjoiteltu jo sitä pienemmissä kilpailuissa ehkä sitten ja tämmöisissä niinku sitä itsevarmuuden hakemista. Ja joo, ja kyllä näissä joka ratatapahtumassa aina palkitaan sitten niinku parhaat sen tapahtuman tytöt, niin kyllä mä niissä on sitten monesti sijoittunut ensimmäiseksi ja toiseksi, mutta ne on sen verran pienempiä ja niitä on aika usein sitten kesällä, kun silloin kun sallittiin tapahtumat. Niin joo, nyt ei kauheasti tapahtumia niin, ole nyt sitten. Nyt ei ole päässyt pitkä aikaa mihinkään. Ei. Pitää järjestää jotain virtuaalijuttuja tämmöisiä, niin, että niinku, et saadaan niinku taas näitä aikaisemmin. Ehkä tämä nyt jossain vaiheessa loppuu, tämä helvetin ruttoaika, niin päästään takaisin tuonne kentille. Mutta hei, mikä seuraavaksi? Olisikohan sitten ollut jo jopa tämä Miss Motor Oil? Joo, miten sä sinne innostut lähteä mukaan? Mistä sä kuulit siitä kilpailusta? Mä en oikeastaan tiedä, se jossain tuli, olisiko ollut Instagramissa vastaaja. Katteli ja vähän perehyin, että minkälainen se on. Ja sitten kun siellä oli semmoista, että haetaan semmoista asennetta ja vähän semmoista tavallaan niinku motorhenkisyyttä, että ollaan vähän niinku
ei pelkkiä prinsessoita, vaan löytyy myös jotain muuta asennetta sieltä. Sitten mä olin silleen, että ei vitsi, tähän kuvastaa aika hyvin sitä, mitä mä oon. Että on prinsessa ulkokuorelta, mutta sitten sieltä sisältä löytyy paljon muutakin. Ja mä olin semmoinen biker baby. Kyllä, että sitten mä olin silleen, että no minä pahoin tänne kyllä. Niin, koska sulla on joku moottoripyörä itselläsi. Joo, kanssa. Minulla on Yamaha XT660. Eli en tiedä, joku semmoinen pulleen pikamopo, mikä kulkee helvetisti. Supermoto. Kyllä, tämä on meikäläisen arvio aina tämmöisistä. Niin kuin, että joskus mä sanoin, kun kaverilla, mä mysin, mikä helveti, Ducati vai mikä se on? Joo. Ja se on pieni pulleen pikamopo, no, niin sehän oli aivan loukkaantunut siitä, niin kun se suris ja haisi Legoille, meni helvetin kovaa. Kyllä. Mä en moottoripyöristä itse oikeastaan ymmärrä mitään, että mulla on itsellä ollut Suzuki Savage aikoina, mä pelkäsin ajaa sillä ihan helvetisti. Se oli siitä hauskaa, kun sit poistin ne kaikki Suzuki-merkit, niin ihmiset ei tunnistanut, mikä moottoripyörä se oli. Et se oli semmoinen kustomi, ja kaikki oli aivan, että mikä hemmetin pyörä toi oli. Musta se oli hauskaa niin kuin olla kertomatta niille, mutta yhden kesän sitä kesti, mutta ei se ollut mun juttu. Mä tykkään, että mulla on pelti ympärillä ja turvallinen olo. Muuten mä pelkään, että mulla on turvallinen olla jossain metsässä sen pyörän kanssa tai jotain muuta tämmöistä. Mutta motorroolikilpailu, niin sä olit yleisön suosikki siellä sitten siellä tosiaan, voi sanoa siellä Rockbeerissa, missä oli tämä finaali. Joo. Sut äänestettiin siellä sitten yleisön suosikki. Joo. Sulla on paljon näitä yleisön suosikkihommia, että ihmiset tuntuu yleisö tykkää, mutta tuomarit ei ole ymmärtänyt hyvän päälle siinä sitten. Näinpä. Edelleen mietitään, että onko ne lahjoittuneet tuomarit. Ei, nämä tuomarit ei ole, mä tunnen motorroilin nämä. Tuomarit on itse ollut siellä niin kuin official photographeri, eli valokuvaamassa, ja sitä kautta me tosiaan Heidin kanssa tutustuttiinkin. Ja siellä oli muutenkin ihan mielettömiä tyyppejä. Oletko sä pitänyt heihin yhteyttä näihin muihin siellä kilpailusiskoihin? Tuleeko näistä mitään semmoisia ystävyyksiä, vai onko se niin veristä kilpailua, että vedetään kyynärpäät niin kuin edellä ja raavitaan toisilta silmät päästä heti, kun tuomarit ei näe? No ei se itsellä semmoisen verissä taistelu kumminkaan, että kyllä sitä niin kuin kaikkien kanssa haluaa tulla toimeen, ja, mutta ei ole semmoisia parempia ystäviä kumminkaan niin kuin tarttunut matkaa, että somessa saatetaan joskus reagoida johonkin juttuihin, mutta ei ole niin kuin silleen vapaa-ajalle tullut kumminkaan ystäviä. Okei. No joo, se voi olla kuitenkin, että kun kaikki on kilpailuhenkisiä, niin siinä tulee, saattaa tulla semmoista itse, niin kuin, että ei välttämättä tule niitä parhaita kavereita aina tämmöisiä. Voi sitten kuvitella, että jos on niin kuin kauhean kilpailu päällä tuommoisessa. Mutta se oli tosiaan se kilpailu, ja mun mielestä se oli varsin näyttävä kilpailu sillä tavalla, että sieltä tuli hyvä kuvamateriaalisuus, tehtiin kalenterikuvaakin siellä. Ja sitten oli todella hieno tuo talent show siellä, kun sai niinku suunnitella oman talentin siellä. Niin no sä yllätit siinä kyllä totaalisesti. Kerrohan vielä, mitä sä teit siellä. Mä ekana mietin, kun sanottiin, että täytyy keksiä omaa talenttia. Rupesin miettimään sille, että ei mulla ole niinku oikeaa talenttia. Että en osaa tanssia, en osaa laulaa, mulla ei ole mitään sellaista taitoa. Että mitä ihmettä mä esittelen siellä. Ja no sit mä ajattelin, että mä näytän sen, että mulla on rohkeutta heittäytyä ja uskalla niinku oikeasti antaa itsensäni kaikkeni, niin sitten mä pidin siellä pienen strippishown, että nunnasta riisuuduin vähän rajummaksi mimmiksi ja sitten pyysin vielä yleisöstä yhden, joka otti sitten sylitanssi mulla siellä lavalla vastaan. Voin kertoa, että siellä olisi aika moni mies ollut vapaaehtoinen, siellä oli jono suorastaan siinä vaiheessa. Itse en tunnusta tietenkään tässä vaiheessa, mä hallinnin oli siellä myyntitiskin takana ja en olisi ollut edes käytettävissä. Ja tai oli ehkä olisi voinut joustaa, mutta ja siis se talentti oli aivan huikea kokemus, että mä ihan niinku niin ja sulla oli vielä se, että se talentti piti kestää joku 30 sekuntia. Mitä siellä kävi? Sitten siellä kävi joku onnettomuus joku ääninauhan kanssa. No se jäi pyörimään, mutta ei siinä. Mä lopetin sen kyllä silloin, kun mun talentti esiintyi sulla. Okei, mä ajattelin, että ei käynyt sillä ei, tavalla, se, että sitten se kesti sen 2 minuuttia, mitä sen talentin pitikin kestää. Ja kyllä, mutta joo, aivan huikea show, ja se oli mun mielestä tosi ansaittu se sun yleisön suosikki. Mun mielestä olisit ehkä ansainnut jopa kovemman sijoituksen sitten itse niin kuin varsinaisessa kilpailussa. Mutta se kilpailuura ei vaan ole jäänyt tähän. Sulla on niin, kuin niin mahtava halu, palo päästä näihin kilpailuihin mukaan. Mikä oli seuraava kilpailu, missä sä huomasit olevas mukana? No sit oli siinä samaan aikaan pyöri 2. Toinen oli tää Miss Bomber, missä sitten voitin koko kilpailun. Kyllä, vaatimattomasti. Eli tuli ja pyyhki pöydän kaikilla muilla ja otti niinku kirkkaamman kruunun ihan heittämällä. Ja olin itse asiassa aika varma, että näin tulee tapahtua. Sulla oli välillä itse joskus vähän sellaisia, muistan näitä meidän keskusteluja siinä, että en mä tiedä, miten tässä käy. Mä sanon, nyt perkele leuka pystyy, sä voitat tämän kilpailun. Joo, että olisi ihan mutta kyllä sitten sulla oli semmoinen, että kyllä, mä voitan tämän, nyt lähdetään hakemaan voittoa. Joo, mutta olisi ihan yllätys sitten, kun tuli se tieto, että olen voittanut koko kilpailun ja olin just silloin kaverin luona, niin kyllä mä niinku pitkään katsoin suu auki sitä viestiä sille, että oikeasti minä. Kyllä, mutta sähän tulit Bomberin kuvauksista itse asiassa just nyt tässä. Joo, kyllä. Eli sulla on sieltä sitäkin kautta tullut kuvauskeikkaa. Mitä kaikkea sä teet Bomberille?
nyt mä oon siellä niinku tämän vuoden niiden tyttönä, että nyt on tällä hetkellä painatuksessa siellä lehti, mihin tulee musta haastattelu. Ja nyt otettiin iso kasa uusia kuvia, mitä sit käyttävät tarpeen tullen johonkin sopivaan tilanteeseen. Ja kyllä sitä vielä tullaan jotain kehittelemään ehdottomasti niiden kanssa, mitä ne vaan keksii nyt tälleen. Kyllä, ja ei siitä kovin kaukana ollut tämä titteli Suomen seksikkäinkään. Joo, sitten oli tosiaan tämä Suomen seksikkäin kilpailu. Siinä oltiin jo ihan niin kuin kovilla tiukilla skapoilla, että sieltä tuomarit kertoi, että nyt on todella tiukkaa ja että aivan pienessä jäi kiinni, että en päässyt jatkoon tällä. Ja se on kyllä sääli, mutta hei, toisaalta tämä on semmoinen kilpailu. Mulla on kaksi ystävätärtä, ketkä on molemmat ollut mukana tässä kilpailussa. Ne ei kumpikaan voittanut sitä ekaa kertaa. Saako tähän osallistua uudestaan? Voiko siihen hakea toisen kerran? Kyllä, ja kyllä tämä järjestäjä sanoi, että kannattaa hakea toisen kerran, että meidän nämä muutamakin voittaja on just tullut toisella kerralla. Niin, kyllä. Et tässä on niinku ihmisiä, jotka on itse asiassa ollut jopa täällä kuvattavanakin kahteen kertaa. On ollut tosiaan kilpailussa. Kumpikin on voittanut sen oman kilpailunsa, mutta tosiaan ei ensimmäisenä vuonna, vaan toisena osallistumisvuonna. Sitten sulla oli joku toinenkin vielä tämmöinen moottoripyöräilyyn liittyvä. Joo, olin mukana Miss MP-kilpailussa. Todella hieno kokemus, mutta sieltäkään ei nyt kumminkaan tullut mitään. Mutta sä olit mukana kuitenkin, monta teitä oli valittu siihen. Montakohan meitä oli? Olikohan meitä 10? No nimenomaan. Arvaa paljon siinä on hakenut ihmisiä. Eli tässä on Heidin vaatimattomuus tulee hyvin esiin siinä, että en mä nyt pärjännyt ja mä nyt vaan tämmöinen. Ja oikeasti näihin kilpailuihin voi hakea satoja naisia mukaan. Ja se, että pääsee jo mukaan näihin kilpailuihin, niin mun mielestä se on niin kuin jo voitto. Se on jo iso voitto. Ja kuin monessa sä oot ollutkaan mukana nyt, kun ruvee katsoa tätä. Mä en edes tiennyt tästä kaikesta, että kuinka monessa sä oot ollut mukana. Niin sehän kertoo sen, että sä oot niin kuin sulla on niin kuin vaan nyt taas semmoisessa tilassa, että se vaan odottaa, että milloin siipiälle tulee ilmaa ja sä ponkaset ikään kuin sitten tuonne taivaalle. Sä oot jo nyt matkalla sinne, mutta se, että niin kuin se tulee vielä voimakkaammin sitten, kun saadaan vielä lisää näitä. Ja se, mitä sä oot saanut kyllä mielettömästi kokemusta noista kilpailuista. On siis, ja todella hyviä muistoja, siis älyttömän hienoja reissuja, että kyllä on kannattanut lähteä jokaiseen niin kuin noihin mukaan, missä on ollut. Kyllä ei ole yksikään, ne ei ole vielä kaduttanut. Ei todellakaan, päinvastoin, että aina on tullut semmoinen superhyvä fiilis jokaisesta. Kyllä, koska joskus näitä kuulee kanssa, että on joku kilpailu, mikä ei ole välttämättä järjestetty kovin hyvin. Ja semmoisesta jää niin kuin sit vähän semmoinen kengänpohjan maku suuhun niin kuin äkkiseltään. Mutta näissä ei onneksi sulla ole ollut semmoista. Ja nyt sä oot tosiaan täällä. Meillä on aika paljon ollaan suunniteltu Heidin kanssa tässä, että mitä kaikkea me tehdään yhdessä. Että Heidille tulee varsin näkyvää roolia tässä. Meillä on toinenkin kansikuvatyttö valittuna tähän, mutta Heidin kanssa me ollaan keretty jo tekemään paljon kaiken näköistä. Meillä on ollut julma määrä kuvauksia, sulla on niin kun, sun kuva on tuolla, voi sanoa, tuotepakettien kyljessä tuolla myymälässä. Ja meillä oli itse asiassa joku pieni suunnitelma. Haluatko paljastaa se, mitä me suunniteltiin tässä? Onko se paljastettavissa? En mä tiedä. Pidetäänkö salaisuus? Pidetään vielä salaisuus. Eli meillä on Heidin kanssa tämmöinen kiva pieni projekti tulossa, mistä voi sanoa melkein te kaikki pääsette nauttimaan. Jos te olette aktiivisia, kärppänä olette vaanimassa, että mitä tapahtuu, niin Heidin kanssa toteutetaan yksi aika iso juttu, mitä mä en ole koskaan aikaisemmin tehty täällä niin kuin Horrosopin historiassa. No joo, on kyllä super innoissaan tästä. Kyllä, että kyllä mä luulen, tai mä en edes luule, mä tiedän, että siitä tulee helvetin mahtava, koska kyllä. Ei tämä yhteistyö ihan kamalaa ollut. Tämä on oikein mukavaa ollut. Kyllä. Hei, mitä muuta me mietitään? Olisiko jotain muuta, mitä sun fanit haluaisi tietää? Koska se on ihan selvää, että sulla niitä faneja rupeaa olemaan. Siellä on aika paljon ihmisiä, jotka seuraa sua erilaisissa somekanavissa. Mistä somekanavista sut löytää? Parhaiten mua ehkä kannattaa seurata tuolla Instagramissa, että siellä mä oon niin aktiivisin ja sinne mä lisään niitä kuvia, että sinne löytää Heidi Katriin Nan 2N sinne perään, että se on ehkä paras kanava, missä mua kannattaa seurata. Kyllä, ja me voidaan laittaa tuohon niin kuin linkki vielä, että mitä kautta se löytyy, se Instagram-tili siellä sitten. Et kovasti mä oon koittanut ehdottaa Heidille tässä, että kannattaisi vaikka rakentaa vielä ihan omat niin kuin mallikotisivut, missä on, niin kuin kerrotaan vielä enemmän näistä niin kuin kilpailuista. Siellä olisi portfolio, valokuvaajat vois buukata niin kuin sut sinne niin kuin kuvauksiin, saa ehdottaa kuvauksia, siellä olisi niin kuin pressipuolelle omansa, niin kuin, että voisi antaa lehdistötiedotteita ja muita, koska sä oot kuitenkin aika räväkkä nainen ja monessa mukana. Ja siellä olisi tämmöinen, nyt pitäisi vaan löytää hyvä kotisivun tekijä sulle sitten. Niin, että vapaaehtoisesti ilmoittaa. Kyllä, että joo, nämä niin kuin
on isoja projekteja tämmöistä, että saadaan niin kuin hyvät, kauniit kotisivut. Ja ne on just semmoinen, että se pitäisi olla myös sun näköinen. No niin, että se ei voi olla mikään semmoinen 90-luvun alkupuolen kökkö, semmoinen. Joo, ei. Semmoisia niin kuin raskaita kotisivuja, vaan semmoinen tosi niin kuin, voi sanoa elegantti, kaunis niin kuin kotisivu. Vaikka me tehdäänkin täällä sun kanssa aika erilaisia, ne ei välttämättä ole aina niin kuin semmoisia niin kuin elegantteja, niin kuin just semmoisia ehkä kevyitä. Mutta hei, on meillä suunnitelma. Meillä on taas pinkki suunnitelma. Kyllä. Niin mitä sä ehdotit mulle? Sä oot kyllä omituinen ihminen. Sä saat ehdotettua mulle kaiken näköisiä niin kuin kuvauksia, mihin mä lähden sit mukaan. Mä vaan sanon joo ja sit lähdetään. Et mitä meillä on seuraavaksi suunnitelmissa? Me ollaan tilattu semmoista oikein sulosta pinkkiä kaalapantasettiä ja sitten sukkanauha ja muuta. Ja sit musta tulisi tuon vähän perkeleen lemmikki. Kyllä. Kaikki, niin kuin, joo, tämä ei ollut se pinkki juttu, kyllä, mitä mä tarkoitin. Mutta ei se mitään. Siellä on tulossa liikaa pinkkiä, joo, eli kaulapantaa, käsikahletta, näin poispäin. Et totta kai pitää aina välillä ottaa niin kuin lemmikki. Onko tämä nyt se kesäkissa? Joo. Sinne toiseen paikkaan tämmöisellä pinkillä teemalla. Joo, kyllä. Eli joo, se toinen, se kerro siitäkin. Nyt me tultiin vahingossa paljastettu tämä lemmikkihomma. No se voi editoida, se ei ole hyvä. Ei editoida, tämä oli helvetin hyvä. Mutta joo, se toinen, mitä ehdotin tänään jo, oli se, että mentäisiin tuonne Roihuvuoren kirsikkapuistoon kuvailemaan semmoista söpöä pinkkiteemaa. Joo, se on itse asiassa se älyttömän hyvä idea muuten, mutta mä mietin sitä, mullahan on itse katana täällä, mutta tuleekohan poliisit paikalle, jos meillä on samuraimiakka mukana? Niin, sitä voidaan testata, saadaan ainakin uusia kokemuksia taas. Ihmiset pysyvät ainakin kauempana, saadaan tehdä rauhassa niin kuin kuvaukset, sit, kun sä huidot samuraimiakalla. No, niin, pitää pitää pieni kurssi sulle täällä vaan miekan käsittelyssä täällä kellarissa ennen. Mutta joo, hei, tosiaan, ihan tässä piti tulla ihan, meillä on muutama minuutti, että haastateltu. Me ollaan puoli tuntia puhuttu, no, oot sä huomannut tässä? Joo, kyllä. Mennyt tosi jouheesti. Hei, minkälaisia kilpailusuunnitelmia sulla, onko tänä vuonna mitään kilpailua tulossa? Totta kai eihän niitä saa etukäteen kertoa sitten. No, mutta vihjaa, että onko tulossa mitään kilpailua, mihin sä oot hakemassa vielä, mutta siis, ei tarvitse kertoa kilpailun nimeä. Siis pariin olen hakenut kyllä mukaan, mutta saa nähdä. Ne on hyvin semmosia ehkä vähän erityyppisille ihmisille, mutta kokeilin kumminkin, jos sattuisi tämmönen blondi kelpaamaan sinne mukaan, niin... Kyllä mä sanoin, että on hölmöjähän, jos se ei kelpaa mukaan. Mutta joo, se on etukäteen, ei tietysti kannata kertoa näitä, niin kuin, että mihin on hakenut mukaan, mutta mä arvasin, että jotain on kuitenkin suunnitteilla, että sä oot semmoinen ihminen, joka ei jää vaan kellumaan, vaan sulla on jo seuraava tavoite, seuraava määränpää on niin kuin siellä. Kyllä, ja ainakin jossain vaiheessa joku vuosi haen vielä Suomen seksikkäämpää ainakin uudelleen. Se on ehdoton, että joku vuosi vielä sinne uudelleen. Kyllä, käyt voittamassa sen seuraavaksi. Se saa sitä palkintopokalia takan päälle, saa sitten reilusti erilaisia tämmöisiä niin kuin päänahkoja ikään kuin, että minkä kilpailu on käynyt voittamassa siellä. Koska se oli nytkin niin lähellä se jatkoon pääseminen, niin pitää se raapasta loppuun asti. Kyllä, joo, ehdottomasti on samaa mieltä ja niin kuin, me annetaan niin kuin täystunkin horrosoppilaiset täältä meidän kansikuvatytölle näissä kilpailuissa ja vaikka meidän blogisivut onkin useimmiten julkaistu kaiken maailman yhteisön normien vastaiseksi, ne koittaa estää niiden näkyvyyttä, mutta täältä me tullaan, me ei anneta periksi ollenkaan. Nimenomaan. Hei, onko sulla jotain muita suunnitelmia, jos nyt miettii niin kuin tätä, on kilpailuja käyty läpi muita, niin onko sulla jotain muita ajatuksia, että mitä sä haluaisit tehdä, niin kuin, jos puhutaan tämmöisen esiintymisen saralla? No, esiintymisessä kyllä ihan kaikki, että jos on yhtään semmoista oman tuntussa musiikkivideoa, niin ehdottomasti en haluaisi lähteä mukaan. Ja siis mitäs juontohommat? Siis joo, semmoinenkin sen sairaan kokemus, että olisi kyllä hieno päästä kokeilemaan. Että kyllä kaikki on semmoista, mihin olisi hieno päästä mukaan. Kyllä, että tommoinen niin kuin voisi kuvitella, että jos on jotain tämmöisiä tapahtumia, missä tarvitaan niin kuin kuvan kaunista juontajaa, niin sä voisit olla aika hyvä vaihtoehto siihen niin kuin. Kuitenkin sulla on sanavalmiutta, vaikka sä oot aluksi aina semmoinen vähän, että en minä tiedä, mitä mä nyt sanoin ja näin poispäin. Mutta sitten kun sä pääset vauhtiin, niin mehän ollaan nyt tässä 35 minuuttia juteltu aika tosi jouheesti. Joo, ja sitten kun on just semmoinen monipuolinen persona, niin tykkää tehdä semmoista hyvin laidassa laitaa niinku settiä, että on niinku kiva lähteä jos tosi erilaisiin juttuihin mukaan, että ei vaan pysy yhdessä kaavassa. Kyllä, eli tämä on niinku vihjeeksi teille, jotka järjestätte tapahtumia, niin buukatkaa ihmeessä Heidi, koittakaa saada mukaan teidän tapahtumia juontokeikolle, että siellä jos tarvitaan tosiaan Stagella semmoisen niinku huomion kiinnittäjä, jota ihmiset jää kuuntelemaan ja seuraa, niin Heidi on äryttömän hyvä vaihtoehto. Mites muuten tuommoinen, kiinnostaako sinua, miten mediatyö, jos puhutaan niinku tämmöiset juontokeikat, kaikki muut vastaavat, niin miten TV, radio ja muu vastaava, onko sinä miettinyt niitä? Joo, kyllä kaikki tommoinen kyllä kiinnostaa, että
olisin valmis lähtemään kokeilemaan kyllä ehdottomasti, jos tilanne sallii semmoisen. Kyllä. Et toivotaan, että näitä tilaisuuksia tulee sitten, koska niinku toisaalta tuntuu, että okei, sä oot varmasti hyvä sun työssä, mitä sä teet siellä asfalttihommissa, ja sulla on kadehdittava kesäloma, vaikka se on talvella. Niin oikeasti, siis jumakista, monta kuukautta sä oot niin sanotusti vapaalla? Puoli vuotta on aina vapaalla. Tässä rupeaa pikkuhiljaa sitä loma loppumaan, että kohta pitää lähteä taas töihin puoleksi vuodeksi, mutta... Ja sit sä teet kyllä aika pitkää päivää siellä. Joo, et pisin päivä on ollut semmoinen 24,5 tuntinen, mitä tähän mennessä ollaan tehty. Wow. Kyllä siellä sit saa olla niinku paarmoja häätämässä sen jälkeen urakalla sitten. Mutta ei sitä tiedä koskaan, että kun sut niinku löydetään, sut äkätään ja yhtäkkiä sä ootkin juontamassa jotain niinku TV-showta tai muuta vastaavaa tämmöisessä mukana, niin se saattaa olla, että sieltä tulee aika nopeasti semmoinen ura, koska kyllä sun selvästi sulla on semmoista valovoimaa, sulla on karismaa, sulla on esiintymiskykyä. Niin kyllä me pidetään peukkuja, että sä löydät niinku tämmöisiä hommia kanssa sun elämässä. Hei, onks meillä jotain muuta, mitä me halutaan sanoa sun faneille tuolla, jotka kuuntelee ja odottaa seuraavaa kuvasarjaa? Tässähän nyt joutuu vähän aikaa odottaa, kun nää kuitenkin aina editointi kestää vähän aikaa, että me saadaan tää sun punainen PVC Domina Lady niinku esiin sieltä. Niin jotain, mitä sä haluat sanoa näille ihmisille, jotka seuraa sua somessa? Mutta sekinhän, jos sattuu, että seuraajilla on jotain semmoista ideaa, mitä me voitaisiin toteuttaa yhdessä. Hei, ihan, se on sairaan hieno juttu. Toi oli helvetin hyvä idea. Siis nimenomaan näin päin. Mä oon pikkuisen yksinkertainen kaveri. Mä en osaa aina ajatella näitä. Mutta jos teillä on semmoista, missä kuvasarjassa tai jotain te haluatte niinku nähdä Heidin, niin ehdottomasti hei, antakaa tulla kaikki ideoita. Me ollaan enemmän kuin valmiit kuuntelemaan niitä. Te voitte heittää niitä mulle. Joko sähköpostilla, Instagramin kautta, Facebookilla, kanavat on modet, tai sitten Heidille, te löydätte Heidinkin Instagramista, niin voitte laittaa Heidille niin kuin yksityisviestiä. Niin me ollaan kyllä aika semmoisia niin kuin heittäytyjä. Me ollaan, siis niin kuin, me ollaan niin kuin se lyhyt aika, mitä me ollaan tunnettu, niin me ollaan tehty niin paljon kaikkea hullu, ettei mitään rajaa. No niin, kyllä. Niin mä en usko, että ihan heti tulee, tai en mä tiedä, kyllä merkillä tulee varmaan rajat vastaan. Mutta se on aika hankala löytää varmaan, että ollaan kumminkin niin silleen niin kuin... valmiina kaikkeen. No joo, tämä on kyllä. Meillä on tullut semmoinen niin kuin lounassettikin, tuollainen illalliskuvasarja. Ja se on aika hulpea semmoinen, niin kuin, siinä on pääperkele ja voi sanoa aika herkullinen illallinen siinä. Ja no ei kerrota siitä ennen, että julkaistaan muutama niinpä kuva. Mutta joo, ja sitten on tosiaan tämä lemmikkikuvasarja, minkä sä paljastit vahingossa. Innolla odotamme, että pääsee sitä tekemään, että ei muuta kuin kamera jalustalle ja kaukosäädin toiselle, ja sitten ruvetaan katsoa, mitä siitä syntyy. Se on muuten aika hauskaa tapa kuvata. Kyllä, siis oli tosi viihdyttävää viimeksikin. No joo, kieltämättä. Mutta hei, toi oli muuten hyvä, minkä sä sanoit näille. Ja seuratkaa tosiaan, käykää ottaa Heidin Instagram-tili seurantaa, ja katsotaan, jos Heidi jossain vaiheessa vaan ihan niin kuin mallisivutkin. Tosin ne on melkein jo mallisivut, ne sun sivut tällä hetkellä. Mut pitäisikö meidän pistää homma purkkiin ja ruveta siivoa paikkoja täällä kuvausten jälkeen. Ei täällä mitään siivottavaa. Mutta hei, kiitos kun olette ollut meidän seurassa tässä lähestulkoon 40 minuuttia. Mä vähän velkkaan, että tämä on semmoinen, että me aluksi mietittiin, että kuinka paljon me joudutaan editoimaan tätä muuta, mutta ei tässä ole mitään editoitavaa. Tämä meni, niin kuin, tämä meni ihan suoraan kerrasta. Vähän sama kuin se meidän Instagram-live-aikoina. Joo, sekin oli hyvä. Joo, ajateltiin, että okei, nyt niin kuin heitetään muutama minuutti, niin kauan puhut tunti. Siis tunti me juteltiin. Tunti juteltiin, vastattiin ihmisten kysymyksiin. Olisiko tuossa muuten idea? Haluatko ihmiset joskus, että me heitetään tämmöinen Instagram-live-tyyppinen homma? Mm. Eli ne vois kysyä reaaliajassa meiltä kysymyksiä, me voitais vastata niille. No niin, se olisi kyllä hieno. Hei, mehän tehdään tää sitten, vaikka kun meillä olisi lemmikkikuvaukset tai muu, niin ilmoitetaan aikaisemmin ihmisille, että tehdään tämmöinen Instagram-live. No niin, kyllä. Jees. Ei muuta kuin hei, oli kiva, että olitte seurana. Pidetään seuraavaksi jotain muuta erikoista. Moi. Moi moi.